Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Vessassa oli täyttä. Putket. Tuleeko sulle jotain muuta? Musta mies! Terve. No, tämähän oli vasta alkulämmittelyä. Tää ei oo mikään kirjasto. Niinpä. Täytyy sanoa, että teillä noi systeemit pelaa, että kiitoksia vaan. On joskus aika rähmäkäpälä. Kato nyt. Asiakkaatkin lähtee täältä pois, kun sä riehut noin.